Tervetuloa uuteen videoon. Tää on nyt se pitkään pyydetty room tour, joten mennään saman tien sen pariin. Tervetuloa mun huoneeseen. Tältä näyttää tosiaan, kun astuu sisään tänne. Joten aloitetaan tästä oven vierestä löytyvästä vitriinistä, joka onkin se uusin asia täällä. Ja se asia, jota odotettiin kauan, että mä pääsen tekemään tämän. Tosiaan. Mä voisin itse asiassa avata tämän, niin ei heijastele niin paljon. Täältä ylimmältä hyödyltä löytyy mun vanha puhelin ja puhelimien laatikoita ja sit mun hiiren ja kuulokkeiden laatikoita myös. Sitten siinä on koneosien laatikoita ja tuo näppäimistön laatikko ja sansatarroja. Sitten tässä on tämmönen Switch-hylly. Siinä on mun Joy-Conit, koska mä aika harvoin käytän noita. Ja Switchin laatikkoa ja kaikkea tommoista pelejä myös. Sitten täältä löytyy tämmönen Splatoon-hylly. Siinä on mun ohjaimen laatikkoa ja molemmat Splatoon-pelin katelot siinä. Täällä on tämmönen Big Manin kuva myös. Ja Switch OLEDin laatikko. Täällä on tämmönen Pokemon-hylly vikana. Täältä löytyy mun kaikki 3DS Pokemon-pelit ja Switch Pokemon-pelit. Sitten tässä on mun lemppari Starter-lainista ja lemppari Pokemon-lainista kaikki kortit. Ja täältä löytyy sitten kaikkea randoma sälää. Mun lemppari Pokemon-peli on myös siellä. Muuni siis. Sitten tässä on tommonen screenshot, minkä mä oon tilannut tosta Shieldin Pokédexin täytöstä. Semmonen oli vitriini. Sitten käännytään tänne toiselle puolelle. Tästä löytyy tämmönen naulakko, jossa voi pitää vaatteita. Tässä on tämmönen seinä tehty tällaisesta puunpalasta. Ja tässä on tää tolppa. Sulo aina kiipeä tästä ylös, niin tää sen takia näyttää tältä. Siitä siirrytäänkin sitten tähän hyllyyn, josta multa löytyy Butterfree, Pikachu ja Torkat. Se on siis tämmönen hylly on tossa. Sitten siinä on mun yöpöytä. Se on tämmönen hieno viritelmä, itse rakennettu. Siinä on tässä on mun Galaxy Buds Pro, niin tässä on tämmönen langaton laturi. Ottakais, kun mä löydän sen. Noin, ne alkoi lataamaan. Siellä on laturi tuolla sisällä rakennettuna. Ja sitten täältä löytyy Shiny Huntti Counteri, joka on vähän kesken. Mä en kerro vielä, mikä se on. Siitä tulee ehkä video. Sitten löytyy 3DS laturi ja sitten tämmönen hieno Beelteeman lamppu, joka valaisee kätevä. Ja siinä oli Mudkip ja sitten joku random kasvi. Sitten täällä on tämmönen Yondere lämpömittari, jonka lämpötila on, onks toi nyt 24 tai jotain sinne päin, koska on kesä. Siinä on mun sänky. Siellä on alla tämmönen hieno RGB-nauha tietenkin. Ja tästä löytyy sängyn jalka, joka on itse tehty hienosti. Ja nämä on kaikki. Ja siellä on mun toi kamerajalusta on siellä alla. Sitten siirrytään tälle seinälle. Tästä löytyy mun hieno telkkapöytä, joka on myös itse tehty. Siinä on mun katsotaan nyt tänne sisälle ensin. Siellä on Switch-kotelo, jossa löytyy kaikki pelit. Siinä on lisää noita piilteimän lamppuja. Sitten on johto, jolla mä yhdistän Xbox-ohjaimen koneeseen. Ja tuolla on langallinen Switch-ohjaimen myös, jota käytetään tuolla johdolla. Tässä on mun telkan kake. Tässä on random ruuvimeisseli ja lisää noita Switch-koteloita. Telkkapöydän päältä löytyy tämmönen LG:n soundbaari, joka on yhdistetty myös tuohon. Se on siis tommonen bassoboksin viritelmä, mikä onkaan nimeltään. Sitten täällä on Trico, vanha Switchi ja OLED-Switchi. Ja sit siinä on Umbreon pehmolelu myös. Ja sitten niitten Switchin takana on tommoset Philips Hue Play-valot, jotka on tosi hienot. Ja sitten siinä on tommonen johtokotelo, jonka sisältä menee hirveellä ja HDMI-kaapeleita tai muita. Ja sitten siinä on mun 50-tuumainen LG:n telkkari. Ei mitään hajua mikä malli se oli, mutta se on joku perus. Ei mikään ihmeellinen. Ja siinä on Shiny Furret. Niin, ja sitten vitriinin päällä on Gengar. Sitten tähän nurkka täältä. Tuosta löytyy tuommoinen pahvista rakennettu ja sitten se on maalattu tuommoinen kotelo, jonka sisällä on ihan hirveellä kaikki johtoja. Ja sitten tässä on tämmöinen boksi, jonka sisällä on siinä ei näy mitään, mutta siellä on mun webcami ja
capture cardi ja sitten tämä mikrofonin johto. Sitten tällä puolella pöytää on Sulon raapimapuu, jossa se aina on ja kattelee ulos tuosta ikkunasta, joka on nyt kiinni, että ette näe ulos. Mutta sitten mennään mun tuoliin. Meinasin sanoa, että pöytään, mutta katsotaan tuoli ensin. Tää on tämmönen Arosin perus laadukas tuoli. Tää on muuten hyvä, mutta tästä toi tämmönen hirveen natin aina välillä. Joten se ei kovin usein kyllä kuulu mikkiin, että se ei haittaa. Mutta kuitenkin siitä on semmonen. Muuta miinusta tässä ei oikein oo. Tää on kivan värinen ja tällaista kivaa kangasta. Sitten itse pöytä. Tässä on tämmönen 3-metrinen keittiötaso, joka on tällaisten Ikean laatikostojen päällä. Pöydän alta löytyy roskis. Sitten tuossa on pehmotiikeri, joka sattuu vaan olemaan siellä. Sen päällä on hyvä pitää jalkoja tuossa, kun istuu tuolilla. Ja siellä on patteri, joka ei myöskään ole ikinä päällä. Sitten pöydän päältä täältä löytyy kasveja. Sitten tuossa on tommonen kasvi ja tommonen kaktus. Ja siitä löytyy lasinalunen. Mutta sitten varmaan se, mitä kaikki tuli tänne katsomaan, eli mun setupi. Vaikka te näette jo tämän Switch-setupin, mutta kuitenkin. Tosiaan, mulla on tässä 2 näyttöä. Molemmat on Samsungin G5-näyttöjä. 1440p ja 144Hz ja VA-paneeli. Nää ei ole todellakaan mitään parhaita, mutta ne on ihan hyviä kuitenkin. Ne menee. Ja ne on tällaisessa hienossa telineessä täällä. Joten ne on tolleen siinä. Sitten pöydältä löytyy tämmönen joku random hiirimatto. Tässä on tällaiset valot, mutta mä en käytä sitä, koska se olisi mennyt muuten kaapeli. Sitten mun näppäimistö. Logitech TKL-näppäimistö. Sen nimi näkyy tässä ruudulla nyt. Ja sit mun hiiri. Tää perus Logitechin hyvä. Siis nämä Logitechin nimeyssysteemit on niin huonot, niin mä en ikinä muista, mikä näiden nimet on. Joku G se on. Ai niin ei oo muuten. Noin. Oli niin kauan siinä, niin noin valot meni pois. Niin, taustakuvana mulla on Forza-screenshotti mun Porsche 911 GT3:sta. Se on aika hieno. Instagramissa on lisää kuvia, käykää kattoo, mutta tossa on eri kuva. Sitten siinä mun Xbox-ohjain, jota mä käytän koneen kanssa, kun mä pelaan Forzaa. Sitten löytyy kuulokkeet, Logitechin langattomat kuulokkeet. Nää on muuten hyvät, mutta tietenkään niistä ei oo äänenlaatu mikään ihan paras kuin nämä pelikuulokkeet, mutta se menee kyllä ihan hyvin, ei mitään ongelmaa, ei ne niin huono tuo. Mutta akun kesto on näissä huono puoli. Näissä meinaa kestää tosi hyvin akkuun, mutta näissä on joku 20 tuntia yleensä. Se on vähän kökkö. Niitä pitää latailla aika usein. Sitten täältä löytyy mun seinä, missä on akustiikkalevyjä. Ja verho myös, että on lisää akustiikkaa. Mutta mennään nyt oikeasti siihen koneeseen. Tosiaan, siinä se on. Se on nyt 2,5 vuotta vanha. Itse rakennettu. Prossuna löytyy Intel Core i7-10700K. Siis KF. Siinä ei ole sisäistä näytönohjainta, koska se maksaisi vaan turhaa. Ja mä en tarvii sellaista, koska mulla on tossa Asus ROG Strix 3080 OC. Se on se 10 gigan malli, koska niin kuin sanoin, niin 2,5 vuotta vanha. Sitten löytyy 32 gigaa G-Skillin RAMia. Ja Corsairin nestejäähdytys siinä prossussa. Ja Corsairin noita tuulettimia vielä tossa. Mä laitan tän koneen tarkemmat speksit tähän näkyviin. Noin, siitä voitte lukea. Sitten mulla on tässä vieressä tämmönen IBL-kaiutin. Tässä vielä vähän tällaista yleiskuvaa. Tää nyt laajakulma, niin tää ei oo niin hyvää laatusta, mutta mä veikkaan, että tästä saa kuitenkin selvää. Tuolla tosiaan katossa mulla menee tällaiset RGB-nauhat kanssa. Ne on hyvin siellä, niin tuo lisää valoa. Tämmönen tää on.
Eikö se ole ihan hyvä? Ja tosiaan lattia kanssa, se on tämmönen hieno laminaatti. Tai mikä olikaan nimeltä. Kuitenkin, tämä video oli nyt tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Ja niin, tätä oli paljon pyydetty, niin no nyt mä tein tämän, kun tää oli valmis, niin kuin mä aikaisemmin sanoin IG-storissa, että sit kun tää mun huone on valmis, niin mä teen tämän. Joten kommentoikaa alle, mitä piditte videosta ja tästä huoneesta. Ja me nähdään ensi videoissa ja muissa, niin